liikennekelpoista maansiirtokalustoa. Näytetyn auton palvelu koko yhteensä Kangasalla. Sitten tuolla Hämeenkönön Rokomo T-koululla käytetyn kone, tuo Lokomolainen oli alun perin tuossa Pirkkalaan, mutta sitten hankkijan vaihtokoneena tuotiin Kangasalle jo vuonna 1985. Se on palvellut työtehtävissä vuoteen 2003 saakka. Eli 24, 26 ja tuo Lokomo 35 tuolla kangasalaisen maanrakennus Ahti Virtanen Oyn perinnekoneessa. Tämä yhdistelmä, Valmet ja Jame, syntyi täällä Suomessa Maailmanpankin lainan turvin. No toki sillä lainalla, joka oli tarkoitettu tienrakentamiseen Suomessa, ostettiin paljon erilaisia Suomessa tehtyjä koneita ja autoja ja nuo vanajat, jotka esimerkiksi tulivat suoraan TVH:n käyttöön on Maailmanpankin rahoilla aikoinaan. Tänä vuonnahan ja nykyaikanahan puhutaan paljon rahoista, kuka lainaa, mitä lainaa ja kuka vastaa minkäkin lainoista. Silloin Suomi sai Maailmanpankilta lainaa tierakennusta varten ja se myöskin, kun sotakorvaukset olivat päättymättä ja päättyneet, niin se oli tietysti hyvä suomalaiselle teollisuudelle tuo Maailmanpankin laina. Se oli jättilaina ja jättihankinta, muun muassa sillä lainalla ostettiin ja rakennettiin täällä 475 tietyötraktoria. No sitten äsken puhuin jo, että tehtiin, näitä hankittiin sivuja ja vanajia. Sitten tietysti yksi oma lukunsa on Lokomo ja Lokomon tiehöylät. Uusmalliset tiehöylät, tiekartat ja peräskartat syntyivät Lokomolta juuri tämän Maailmanpankin lainan turvin. Ja pääkäyttäjä ja päätuottajahan oli TVH. No tosi muutamat suuret isot kunnatkin hankkivat silloin tällaisia samanlaisia tiekartat.
aikoinaan ja